Pikku Matin autosta on kumi puhjennut. Pikku Matin autosta on kumi puhjennut. Pikku Matin autosta on kumi puhjennut. Purru kumillamme paikkaamme sen. Se oli kiva laulu. Se oli kiva laulu, mutta kun kaikista on laulu, on Nukku Matista ja Pikku Matista ja Heinäsirkasta ja Hämähäkistä ja Saku Sammakosta ja kaikista on laulu. Ja minusta ei ole edes lauluja. Minä haluan olla Hämähäkki ja silloin jos minä olisin Hämähäkki, niin sitten minustakin olisi laulu. Niin. Minä haluan olla Hämähäkki. Laulettaisikin yhdessä tälle possulle hämähäkkilaulu. Tehän osaatte sen varmasti. Hämähämähäkki kiipes langalle. Tuli saden rankka hämähäkin vei. Aurinko varmas kuivas sateen. Hämähämähäkki kiipes uudelle. Oi kaverit, tää oli hyvä laulu. Mutta ei se sitä poista, että minusta ei ole laulu. Minä haluan olla hämähäkki ja silloin minusta on laulu.